hirvii. Hampaat on läskön täällä nyt syömässä poviruoan kana pita annosta. Ja tuossa minä sen ihan itse mikrossa lämmitin. Se on näköjään ollut vaikka osumaa ottanina tuolla puusukassa, mutta ei se mitään. Minä siihen noi soosit, soosipussin jo tyhjensin, joten maistet hampas. Soosi on kyllä ihan kuin jotain salaatin kastiketta. Kanakin on aika mautonta. Tämä on kyllä nyt vähän pettymys tämä annos. Pistetäänpä sinne vähän tapasosmausetta. Ja ehkä sinne voisi laittaa vähän skepa-soosiakin. Se todennäköisesti sopii tällaiseen juuri oikein hyvin. Noin, kokeillaanpas nyt. Huomattavasti parempaa. Ei tälle kyllä arvosanat voisi oikein antaa kuin 2/5. Hyvin mauton ja kastikekin oli kuin salaatin kastiketta. Noin. Mutta että ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni sittisola. Oi, niin tekemässä. Noin, hyvät päivät kaikille. Se on morjes.